No niin, tänä vuonna koulussa sopiva viileä kesä, niin esimerkiksi tämmöiset kukat lobelijat on tykännyt aivan kauheasti olemisestaan. Aurinko ei ole niitä käryttänyt eikä polttanut. Ratalajikijalostuskin on tehnyt sitä, että sään kestävyys on parantunut aivan merkittävästi niistä vanhoista lobelioista. Uusina väreinä on tullut näitä roosan eri sävyjä, jotka rimmaa oikein hienosti sinisten ja valkoisten mukaan. Näistä voi itse tehdä vaikkapa semmoisia triplasävyn sekoituksia, jos haluaa. Kasvutavat ovat hyvinkin yhteneviä. Velarko on ihan suomalaisten ikisuosikki, siitä ei kyllä pääse mihinkään. Ja aivan aiheesta, että Suomi on vaihtelevien kelien maa ja pelargooni asettuu hyvinkin monenlaiseen olosuhteeseen. Uudet hybridijalosteet sietävät jopa vettä, vesisadetta paljon paremmin kuin vanhat, joten tässä on jalostus tuonut kuluttajalle aivan mahtavasti uutta loistoa rahaa vastaan. Kalliopepelargoonit, joita on useissa eri väreissä, ovat mahtavan pystykasvusia tai puolipallomaisia ja kukkaluku on niissä todella mahtavia. Uutena vuodelle 2018 tulee yksinkertaiset riippuvat superkaskaadelajikkeet, jotka ovat väreiltään kirkkaita punaista, omenankukka, äpleblossom, roosa, salmon lohevärisenä. Yksittäisen kukan koko on niin kuin moninkertainen vanhoitten kaskaadetyyppien yksinkertaisten kukkaan ja kasvutapa on merkittävästi tiiviimpi. Ja kukinta tietysti remontoi itse itseään eikä tarvitse kukkia nyppiä, jos ei halpetunia maailma on hyvin värikylläinen. Tuntuu, että onko mitään väriä, jota siihen ei tahota saada. No, onpa tietysti ja se on kirkas oranssi, mutta kaikkia ei tarvitse kaikessa olla. Mutta toisaalta täältä löytyy niin mahtavia erilaisia värisävyjä, että eipä sitä enempää voi toivoa. Kukkakoot myös vaihtelevat melko pienestä aika suureen, eli tässä on vaihtelua. Yhteistä näillä on hyvin runsas kukinta ja kestävyys puutarhassa läpi kesän. Muistettavaa, että petunia tykkää auringonpaisteesta, että se ei sen varjoisen puolen, talon varjoisen puolelle kannata sijoittaa, että sinne on muita kasveja sitten.